Luen raapaleeni Lumen kaipuu. Auringonvalo peilautui Laakodi Tennon turkoosista pinnasta. Laura oikaisi aurinkolasejaan ja istuutui lämpimälle rantahietikolle. Syksyinen rantamaisema oli hiljainen. Rinteen sypressien kätköissä yksinäinen mustapääkerttu viserteli iltapäiväkonserttiaan. Laura kaivoi olkalaukusta voimapaperin käärityn paketin. Hän seurasi sormellaan Tiian koukeroisella käsialalla kirjoittamaa osoitetta. Siskon vasenkätisyys näkyi kirjaimien sinisinä varjoina. Laura ryhtyi purkamaan teippauksia. Oi, häneltä pääsi, kun joululahja kuoriutui paperisilpun alta. Laura hölskytti lasipalloa. Pikkuruiset lumitähdet tanssivat kuusimetsän yllä. Ne leijailivat viivytellen puiden oksille remontulien loimussa. Kuu kumotti ja Otava erottui tuttuna kuviona tummansinisellä taivaalla. Eniten maailmassa hän kaipasi lunta, pohjoisen metsän rauhaa ja talven lumoa. Laura sulki silmänsä. Hän tunsi ensimmäisen hiutaleen poskellaan. Tämä kortti tulee jokaiseen syyskuun lopun tilaukseen joulun ovella. Oletko valmis raapalekokoelmaani? Tai ainakin niin kauan kuin kortteja riittää. Hopi hopi verkkokauppaan. Moikka!